Nice Digre shots. Seipä. Ei meni sun ohi. Näköjään mä ikinä enää sun juttu. Kato tää. No! Oho! Quanti. Mene vittu. Emil, ota koppi. Mitä? Mitä? Haulikko. Se vaan ollut siinä alhaalla. Ei oo. Ei luoteen. Mitä kooks luotiin? Pysy siinä savussa nyt. No niin, hyvä prassi, hyvä prassi. Oli hyvä. Et sä tappanut sitä jo. Täällä oli yksi aika. Mitä helvettiä siinä tapahtui? Ota mulle Niin antaa. läni tänne. Mä laitan sulle lantuja. Joo. Mitä te menossa? No, Ei vitussa! Joona huuto ei enää oo huuto. Joona huuto ei oo enää huutoa noitten niin. jälkeen. On hiljaisia. Paimentaa aika hyvin Joona huudon. Mitä? Kupla ovella. Joona... Mitä? Ai. Kaveri ampui puoli tuntia, huottiin sitä prefireä siinä ja... Ei oo, kun ne on nyt boilerissa tossa. Jäiks? Pommi B. Hyvä. Nice. Mikä toi nyt oli? Yks löysä. Vittua. Jouni testoilee taas. Se nyt hieno. Sattu. Ammu päähän rommu. A-vuota. Aha, just jäi siitä mun naamasta. Mä selitin, että kui persestä onko joku helvetin rommu vetää. Hitti pitäis olla tyhjä. Sinne meni äpsi yks. Oho.